Viime yön avasin radion myöhäisuutisten aikaan. Yhtäkkiä maailma romahti silmissä, kun kuulin lukijan sanovan: Kuuluisa rockin kuninkaana tunnettu laulaja Elvis Presley kuoli tänään kotikaupunkinsa Memphisin sairaalassa USAssa 42 vuoden ikäisenä. Tämä on Ladybuggin palautepuhelin. Olkaa hyvä ja antakaa palautteenne äänimerkin jälkeen. Kiitos. Haluaisin kiittää näitä hienoja ihmisiä, jotka ovat järjestäneet tämän hienon tapahtuman. Nöyrimmät kiitokseni Joensuusta. Terveisin Susan. Palautteena voin sanoa, että kaikkien vuosien aikana käynyt ehkä 4 kertaa täällä bileissä ja nämä on ikimuistoiset bileet ollut aina. Täällä on niin mahtava tunnelma, lämminhenkinen tunnelma, erilaista kuin pääkaupunkiseudulla. Tällaista se homma pitää ollakin. Me puhutaan vanhasta musiikista, niin silloin pitää olla kaikki meininkikin perinteistä. Ja Pekka on luonut tämmöisen homman kuin tähän, niin mikä muu voisi olla perinteikkäämpää kuin juuri tämä homma. Voin sanoa nimellä, eli Riepposen Iikku täällä terve. Kunnioitan järjestäjiä, Jaria ja koko ryhmää älyttömästi. Mieletön tapahtuma. Ja Pekka on kuningas. Hyvää 60-vuotis syntymäpäivää. Ei kun 40, ei kun 30. Hyvää syntymäpäivää, Pekka. Erittäin ansiokasta työtä olet tehnyt. Hienoja näyttelyitä ja terveisin Tolsti Erik. No niin, sitä vaan rupesin tässä soittelemaan, että periaatteessa muuten ihan kiva, mutta täällä on muutama sama vinyyli täällä aamupalalla soinut kuin mitä oli tuossa toissa vuonna, että ja aika suolaiset oli nuo nakit ja eilen oli se tortilla aika suolainen. Mutta muuten ihan jees, että kiitoksia ja jatketaan. Hei hei! No se on Elisalta, moi! Olis liittymää tarjolla. Ostatteko liittymää? Ei minulla muuta, mutta soittakaa ihan takaisin. Moi! Elialta päivää. Haluaisitteko ottaa puhelinliittymän? Kiitoksia paljon ihanasta tapahtumasta. Terveisin Jarkko ja Harha. Ei mennyt rikki. Tämä musiikinsoitolaite kannattaa laittaa kiinni tähän hyllylle, missä se on, koska se saattaa tippua, kun siitä kuuntelee musiikkia. Kiitos. No niin, tässä odotellaan justiinsa ensimmäisen bändin aloitusta, eli I just call to say I love you. No se ei kuulu tähän, se on Stevie Wonderia, mutta pitäisikö pistää Tutti Frutti, oh Rudy. Mikä? Luurit, joo, mutta hei, mahtava juttu ja ihana. Hyvä, loistava tapahtuma on kyllä tää Lady Back, sepä vitoa. Kiitoksia paljon ja rakastan teitä kaikkia järjestäjiä. Moi Solokko. Elvis Presley, tahdon kiittää sitä onnesta, jonka annoit niin monille ympäri maailman elämäsi aikana.
Muistan, kuinka diskossa soi Jailhouse Rock. Ja minulla oli ensimmäiset treffit kauniin tytön kanssa. Siitä alkaen olet ollut ystäväni, Elvis. Aina muistan Elvis Preslin ja yksin tänne jäämään. Nyt tai ei koskaan, it's now or never. On mulle muisto kultainen.